Heippa! Tervetuloa tutustumaan hoitava hengitysmenetelmään. Eli esittelen hoitava hengitysmenetelmää, sen perusperiaatteita, eli avaan vähän tämmöisen uudenlaisen näkökulman hengitykseen ja hengitysongelmien juurisyihin ja niiden hoitoon. Minun nimi on Marketta Manninen, olen hoitava hengitysmenetelmän kehittäjä ja puteikko-ohjaaja. Eli esittelen tässä nyt muutaman dian avulla tätä menetelmää. Tulee vähän selkeämpi luento. Noin. Eli professori Konstantin Buteikko, hän oli ukrainalaissyntyinen mies, joka lähti opiskelemaan lääkäriksi Moskovaan Neuvostoliittoon 50-luvulla. Ja hän jo opiskeluaikana lähti perehtymään potilaiden hengitykseen. Eli teki tällaisen havainnon, että mitä sairaammasta potilaasta oli kyse, niin sitä suurempi oli hänen hengitysvolyyminsa, eli se ilmamäärä, mitä tämä hengitti. Hengitys oli joko kiihkeää, tiheää hengitystä tai raskasta, vähän hitaampaa, mutta raskasta hengitystä. Eli sairaampi ihminen hengitti enemmän kuin mitä terve ihminen. Ja hänellä itsellään oli vakavia terveysongelmia myöskin, eli vakava verenpainetauti ja siihen liittyviä kovia päänsärkyjä. Ja hän havaitsi, että hänen itsensäkin hengitysvolyymi on normaalia suurempaa. Ja teki sitten tällaista pohdintaa, että voisikohan terveydentilaa kohentaa, mikäli tartuttaisiin tähän hengityksen tahdonalaiseen säätelyyn ja tietoisesti pienennettäisiin hengitystä. Eli jokainen toki sen tietää, että kun hengitystä lähdetään jotenkin rajoittamaan tai vähentämään, niin se tuntuu ahdistavalta. Mutta koska hänellä oli nyt sitten kirkkaana tämä havainto mielessä, että terve ihminen hengittää vähemmän, niin hän laati itsellensä hengitysharjoitukset, joiden avulla hän siedätti omaa elimistöään pienemmälle, eli normaalimmalle hengitysvolyymille. Ja sitä mukaan, kun hän tuon harjoittelun myötä sai sitä hengitystään pienennettyä, hengitysvolyymiaan vähennettyä, niin sitä mukaan normalisoitui myöskin hänen verenpaineensa ja nuo päänsäryt lakkasivat. Ja tämä sai hänet omistautumaan sitten koko ammatillisen uransa ajaksi tähän hengitysmenetelmän kehittämiseen ja tutkimiseen ja eteenpäin opettamiseen. Eli hän testasi tätä teoriaa lukuisilla tuhansilla potilailla ja opetti menetelmän eteenpäin 200 lääkärikollegalleen ja teki vuosikymmenten ajan tiiviisti tutkimustyötä ja kehitystyötä. Ja totesi, että terveydentila kohenee, kun hengitystä pienennetään. Eli riippumatta siitä, minkälaisesta sairaudesta oli kyse, eli hänellä ei ollut pelkästään hengityselinsairaita, vaan ihan testasi tätä menetelmää kaikenlaisille potilasryhmille. Ja terveydentila koheni, kun hengitystä saatiin harjoittelun avulla pienennettyä. Eli toki ei tietenkään tarkoittanut, että kaikki sairaudet parani, mutta terveydentila koheni. Ja tässä on sitten nämä kulmakivet, mihin tämä ilmiö perustuu. Eli meidän täytyy ensin ryhtyä vähän jumppaamaan tätä ajatusta hyvästä hengityksestä uuteen uskoon. Eli meillähän hyvin yleisesti opetetaan, että mitä suuremmin hengität, niin sitä enemmän saat happea. Ja että se suuri hengitys on siinäkin mielessä hyödyllistä, että siinä poistetaan sitten voimakkaasti myrkyllisenä tai vähintäänkin haitallisena pidettyä hiilidioksidia. Mutta asia ei ole kuitenkaan ihan näin. Eli itse asiassa tähän professori Buteikon ajatukseen, tähän havaintoon perustuen se vähempi hengitys olisikin terveellisempää. Eli suuri hengitys aiheuttaa elimistöön hiilidioksidivajeen ja sitä kautta sitten monenlaisia ongelmia, toimintahäiriöitä. Eli hiilidioksidi ei suinkaan ole täysin turhaa tai haitallista meidän elimistölle. Eli jo Buteikkoa edeltävät tutkijat olivat sitä mieltä, että hiilidioksidi on meidän elimistölle jopa hyödyllisempää ja tärkeämpää kuin happi. Ja tämä ajatus tarvitsee tietenkin vähän perustelua. Eli mikäli ihminen hengittää liian suuresti
olosuhteisiin nähden, niin siitä aiheutuu tuo hiilidioksidivaje. Eli tätä hiilidioksidivajeen syntymistä ja sitä olosuhteisiin nähden liian suurta hengitystä, siitä käytetään termejä liikahengitys, ylihengitys tai hyperventilaatio. Eli professori Puteikko puhui kroonisesta, mutta piilevästä hyperventilaatiosta. Eli hyperventilaatio-sanasta toki tietenkin tulee ajatus, että kyse on paniikkihäiriöstä ja paniikkikohtauksen yhteydessä tapahtuvasta hyperventiloinnista. Mutta Puteikon mukaan tämä hyperventilaatio voi olla myöskin piilevää, mutta kroonisena jatkuessaan sitten aiheuttaa todellakin monenlaisia terveysongelmia. Eli jos hengitys on liian suurta kuhunkin olosuhteeseen nähden, eli toki on tarkoituksenmukaista esimerkiksi liikunnan yhteydessä hengittää suuremmin. Silloin elimistö lihastyön kautta tuottaa hiilidioksidia enemmän, jolloin tätä hiilidioksidivajetta ei niin herkästi sitten synny, vaikka hengitys suureneekin. Mutta kyse on sitten siitä, että myöskin levossa mahdollisesti hengitetään liian suuresti. Ja mitä siitä hiilidioksidivajeesta seuraa? Siitä seuraa yllättäen happivaje. Eli ei riitä, että meillä on happea veressä. Eli kun me hengitetään sisähengitys keuhkoihin, keuhkoissa tapahtuu kaasujen vaihto ja keuhko siirtyy verenkiertoon sitoutuen punasolujen hemoglobiiniin. Ja meillähän hyvin yleisesti sitten mitataan tätä veren happisaturaatiota, paljonko meillä on happea veressä, mutta Puteikko menikin sitten vielä astetta pidemmälle, eli tarvitaan happea siellä kudoksissa, elinten ja lihasten käytössä. Eli hapen tulee vapautua verestä, ja se ei automaattisesti sieltä vapaudu, mikäli hiilidioksidiosapaine veressä on liian alhainen. Eli se liian suuri hengitys, eli liian paljon hiilidioksidia poistava hengitys, aiheuttaa sen, että happimolekyylit sitoutuvatkin tiukemmin veren hemoglobiiniin. Eli happea on kyllä veressä, ja veren happisaturaation lukema näyttää normaalia, mutta silti elimistö kärsii happivajesta. Eli tuo hiilidioksidin rooli hapen vapauttajana tunnetaan nimeltä Bohr-efekt. Eli tämä happimolekyylin ja hemoglobiinin välisen sidoksen löystyminen. Tämä on nimeltään Bohr-efekt. Eli tämän keksi tanskalainen fysiologian professori Christian Bohr jo vuonna 1904. Eli liian suuri hengitys poistaa hiilidioksidia liikaa, jonka johdosta happi ei vapaudu verestä ja elimistö kärsii loppupelissä happivajesta. No sen lisäksi hiilidioksidivaje aiheuttaa muita ongelmia, eli hiilidioksidivaje supistaa sileitä lihaksia, joka tarkoittaa astmalle alttiilla hengitysteiden supistumista, keuhkoputkien supistumista, mutta sitten yleisemmin verisuonten supistumista. Eli kylmät kädet, kylmät jalat, huimaus, nämä kertovat tuosta verenkierron heikentymisestä, eli verisuonten supistumisesta. Ja astmaatikolla siis nämä keuhkoputkien supistuminen. Ja mikäli tämä jatkuu pidemmän aikaa, tämä olosuhteisiin nähden liian suuri hengitys, niin siitä aiheutuu sitten, eli sen suuren hengityksen aiheuttama hiilidioksidivaje, niin elimistö sopeutuu siihen, ja se alkaa pitää sitä normaalina olotilana, jolloin se ei enää sitten siedäkään sitä tervettä hiilidioksidipitoisuutta. Eli kun lihastyö tuottaa hiilidioksidia, niin heti, jos tuo hiilidioksidin sietokyky on heikentynyt, niin heti kun lähdetään liikkeelle, niin tulee hengästyminen. Eli tarvitsee voimistaa hengitystä, eli poistaa hiilidioksidia voimakkaammin. Eli hiilidioksidin sietokyky heikkenee, ja siitä sitten seuraa semmoinen itseään ruokkiva noidankehä, eli liikahengityksen noidankehä. Ja mitä merkkejä liikahengityksestä voi olla? Liikahengityksestä, hyperventilaatiosta, ylihengityksestä, jatkuva huokailu ja haukottelu. Eli näitä saatetaan helposti pitää vaan, että on vaan tämmöiseksi tavaksi jäänyt, mutta kyllä siellä taustalla on se, että elimistö pyrkii pääsemään eroon tuosta ylimääräiseksi kokemastaan hiilidioksidista.
Syvät hengenvedot, sama asia. Nopea hengästyminen, niin kuin äsken tuossa kerroin, eli lihastyön tuottama hiilidioksidi käynnistää sitten kiihkeämmän hengityksen. Niiskutus ja rykiminen kertoo siitä, että hiilidioksidivajeen seurauksena erilaiset tulehdustilat lisääntyvät, liman eritys lisääntyy, reagointi allergeeneille lisääntyy ja sitten vielä se ilmaväylien supistuminen. Äänekäs hengitys, kuorsaus ja uniapnea kertovat suuresta hengityksestä ja sitten kenties ahtautuneista ilmaväylistä. Ja suun kautta hengittäminen. Eli se ei ole välttämättä ihan vaan, niin kuin, että on nyt jäänyt vaan tavaksi hengittää suun kautta, että kyllä mä pystyisin hengittämään nenän kautta, jos haluaisin, mutta eipä se välttämättä niin ole. Eli mikäli on riittävän pitkään hengittynyt suun kautta, niin silloin, eli nenä on ollut alikäytöllä, niin silloin voi olla niin, että se nenähengitys ei enää yrityksestä huolimatta onnistu. Eli suun kautta hengittäminen on semmoista epäterveellistä tapaa, josta toki kannattaa pyrkiä eroon. No miksi se meidän hengitys sitten voi olla häiriintynyt? Eli hyvin monesti ihmiset kysyvät, että miten tämä on mahdollista, että kyllähän elimistö pyrkii niin kuin korjaamaan kaikkia häiriötiloja ja että etenkin nyt hengityksen kannalta, että kyllähän ihminen tietää ja ihmisen keho tietää, miten hengitetään. Kyllä, näin sen toki ehdottomasti ajattelisi olevan, mutta meidän mieli on erittäin kiinteässä yhteydessä hengityksen kanssa. Eli mikäli meidän mieli kiihtyy, niin silloin kiihtyy hengitys. Ja sitten valitettavasti myös päinvastoin. Eli silloin kun meillä on kiihkeä hengitys, niin silloin se kiihdyttää myöskin meidän mieltä, eli sympaattista hermostoa. Ja tätä mielen kiihtymistähän meillä on sitten tarjolla tässä nykypäivän elämässä ihan urumykket. Eli ihan yksinkertaisesti tämmöinen kiihkeä elämänrytmi, hyvin tiukat aikataulut ja kaikki stressitekijät, eli kaikenlaista stressin aihetta meillä elämässä nykypäivänä on ihan valtavasti riippumatta iästä, sukupuolesta ja niin edelleen. Eli ihan kaikille varmasti riittää stressin aiheita. Ja vaikka ei olisi sitten ihan stressiä, niin sitten semmoinen jännittyneisyys, varuillaan olo ja semmoinen vireystila. Eli ollaan vaan sitten, niin kuin saattaa olla, että ihan joku rentoutuminenkin on niin kuin semmoista vireystilaa ylläpitävää. Eli esimerkiksi nyt sitten joku somen selailu. No sitten liikunnan puute, eli toki mitä enemmän liikutaan, eli lihastyö tuottaa hiilidioksidin, niin sitä suuremmalla todennäköisyydellä se sietokykykin voisi olla hyvä, mutta se ei ole automaattista. Eli on hyvin tavallista, että liikkujalla tai urheilijalla on myöskin liikahengitystila, niin kuin semmoinen ongelma. Eli hengittää silti, vai sitten kuitenkin niin kuin olosuhteisiin nähden liian suuresti. Erityisesti siellä liikuntapuolella ehkä ihannoidaan sitä suurta hengitystä ja niin kuin suurta hengityskapasiteettia ja niin edelleen. No sitten tähän nykyajan elämän rytmiin ja kiihkeyteen tietenkin liittyy tämä tietotekniikan joka puolelle soluttautuminen, eli kaikki asiat hoidetaan näiden teknisten laitteiden avulla, jotka eivät välttämättä aina edes sitten toimi, että kyllä ne stressin aiheita aiheuttaa. Ja todellakin tämä käsitys ison hengityksen terveellisyydestä on todella tiukassa. Eli etenkin sitten, jos hengitysongelmia alkaa jo jonkun verran olla, niin sitten voi tuntua täysin käsittämättömältä, että tämä tilanne nyt jotenkin korjaantuisi sillä, että mä pienentäisin hengitystä, että kun enhän minä hädin tuskin tässä nyt saan hengitettyä muutenkaan, niin miten se voisi mukaan auttaa, että hengitystä vähennetään. Mutta kyllä se niin vaan on, eli kun korjataan hiilidioksidivajetta, niin silloin hengitysväylät avautuu ja hengitys on helpompaa. Ja tosiaan tämä suun kautta hengittäminen on äärimmäisen yleistä, koska senkään haitallisuudesta ei niin tiedoteta eikä puhuta. Niin sitten vaan ajatellaan, että kun se on helpompi, että on helpompi hengittää isommin sieltä suun kautta, niin sen täytyy olla terveellistä, mutta eihän se näin ole.
Eli me lähdetään korjaamaan näitä arjen hengitystapoja, eli se ensimmäinen on tosiaan siitä suuhengityksestä pois oppiminen. Eli, eli vaikka me tiedettäisiin, että tämmöinen rauhallinen, hidas, syvälle ulottuva nenähengitys olisi terveellistä, niin se ei välttämättä tapahdu ihan vaan näin, että okei, no minäpä nyt korjaan tämän homman, koska elimistö on sopeutunut koko kaikkinensa. Elimistö, kaikki lihaskireydet, kehon kireydet ja sitten tämä hengityksen biokemia, kaikki on niin kuin asettunut sille liikahengitystilalle, kenties kiihkeälle pinnalliselle hengitykselle, niin se ei sitten heti pelkällä päätöksellä onnistu, vaan meidän täytyy lähteä tekemään näitä korjaustoimenpiteitä siinä arjessa, eli ei pelkästään hengitysharjoituksilla, vaan korjataan näitä arjen hengitystapoja. Ja sen lisäksi sitten tehdään hengitysharjoituksia, jolla ohjelmoidaan hengityskeskusta uudelleen. Eli tehdään semmoinen täsmäisku hengityskeskukseen ja lähdetään korjaamaan näitä hengityskaasujen tasapainoja. Lähdetään siedättämään elimistöä terveemmälle hiilidioksidipitoisuudelle. Ja sen lisäksi sitten hoitava hengitysharjoitteisiin hyvin olennaisena osana kuuluu kielen, suun ja nielun lihasten vahvistaminen. Eli yleisimpiä näistä ensimmäisistä hyödyistä, mitä ihmiset ovat hoitava hengityskursseilta saaneet, on unenlaadun paraneminen. Ja tätä halusin sitten tehostaa vielä yhdistämällä näihin hengitysharjoituksiin tämän suun ja kielen ja nielun lihasten vahvistamisen. Ja vaikka ei vielä olisi sitten näitä unen aikaisia hengitysongelmia, eli kuorsausta ja uniapnea, mitkä ovat sitten tyypillisiä, jotka kertovat niistä nielun lihasten heikkoudesta, niin vaikka ei niitä vielä riesana olisikaan, niin jokainen ikääntyy ja ne kuka ties on sitten sitä tulevaisuutta, mikäli ei lähdetä hyvissä ajoin näitä ennaltaehkäisemään. Eli aivan ehdottoman tärkeää ihan kaikille. Ja arjen hengitystapojen korjaamiseen kuuluu tuo nenähengitykseen siirtyminen, vaikka se tuntuisi alkuun hieman tukalalta. Eli pyritään hengittämään nenän kautta kaikissa mahdollisissa tilanteissa. Ja tarkoittaa sitä, että hengitetään nenän kautta myöskin liikkuessa mahdollisimman paljon ja sitten myöskin yöllä. Ja yöllä me varmistetaan unen aikainen nenähengitys teippaamalla huulet kiinni. Ja näihin harjoitteisiin tarttuminen on äärimmäisen helppoa tai sanotaan yksinkertaisempaa silloin, kun on pienet, kevyet apuvälineet mukana. Eli hoitava hengitys menetelmän verkkokaupassa, siellä hoitava hengitys verkkosivujen verkkokaupassa on myynnissä tämä Breathin setti, eli tämmöinen harjoitusvälinepakkaus, jossa on nämä kevyet apuvälineet. Eli nyt meillä on ajatuksena siis pienentää hengitystä, harjoittaa hengitys pienemmäksi, normaalimmaksi, mutta samalla myöskin syväksi. Syvää, mutta kevyttä hengitystä. Ja harjoittaminen tapahtuu tällaisten kevyitten vastusvälineiden avulla. Eli meillä on tämmöinen hengityspilli apuna ja sitten nenäklipsi. Eli rajoitetaan sekä suun kautta että nenän kautta tapahtuvaa hengitystä ja sillä tavalla siedätetään elimistö pienemmälle hengitysvolyymille, korkeammalle hiilidioksidipitoisuudelle ja sitä kautta sitten parannetaan elimistön hapensaantia. Ja tilaamalla Breathin setin mukana tulee myöskin tämmöinen 20-sivuinen ohjevihko. Eli siellä on kirjalliset ja kuvalliset ohjeet kaikkiin näihin hoitava hengitysharjoitteisiin ja myös kielinielujumppaan. Ja sitten siellä on myöskin hengityksen itsearviointikysely. Eli voi ottaa vaikka tämmöisen, sanotaan vaikka 3 viikon hengityshaasteen vastaan. Ja täyttää tuon hengityksen itsearviointikyselyn harjoituksen alkaessa. Ja sitten 3 viikon päästä uudestaan ja laskee pistemäärät. Ja havaitsee sitten toivottavasti ja todennäköisesti konkreettisesti, että liikahengityksestä kertovat merkit ja oireet ovat vähentyneet. Tämä on kokemuksen tuomaa tulosta tai tämmöistä havaintoa. Eli todellakin kun harjoitteluun paneutuu ja arkihengityksen korjaukseen paneutuu, niin aivan taatusti tuloksia voi sitten näkyä. Eli hengityselämän muutos tuo sitten tämmöistä terveyttä ja uutta puhtia elämään, parempaa unenlaatua
jaksamista, energisyyttä ja parempaa stressin sietoa. Eli kiitos, että olit seuraamassa tämän luennon. Ehkä nähdään sitten vielä jollakin kurssilla, tai sitten tosiaan omatoimiseen harjoitteluun voit tilata tuon Breathe setin ohjevihkoineen, ja sitten verkkokaupassa on myöskin tilattavissa videokansio, eli siellä on lyhyet ohjevideot kaikkiin harjoitteisiin. Kiitos kun kuuntelit.